Joo, minähän täällä nyt täällä Valajärven kartanolla ja tämä on tosiaan sitten minun työpaikka ja markkinoin ja tuotetestausta ja tämmöistä on minun homma sitten. Tai aina en ole täällä liikkeellä, että silloin tällöin siellä käy ja sitten jos ottaa spesiaalihommoa ja messupäivää ja tämmöistä, niin ja sitten ilmoittelen kyllä aina kun tulen tänne liikkeelle, niin voi tännekin tulla sitten ostoksille ja kahtomaan yhdessä juttuja ja siellä on tosiaan pitkä, näin pitkät hikiseinät löytyy. Tästä löytyy mikadot, kaikki mikadot, sairat, ihan kaikki mallit. Ja siellä on 12 senttisestäkin sairasta, niin musta väri. Tämä on tämä oikein spesiaali väri kuule ahvenelle ja kuhalle. Ja ne löytyy ja tänne jatkuu. Sieltä löytyy kaikki fishhunterit, kaikki. Sitten löytyy daivat, daivajikit tieltä, Peterlahteen löytyy, sitä löytyy kongeria, stormia. Sitten teillä on kaikki irtojikejä, isot kulelaarit, teillä on semmoiset karkkiosastot, että haukisädejä löytyy, vaikka minkälaista tieltä kulelokeroista ja on. On kuule komiat valikoimat ja siinä tosiaan niin verkkokauppa sitten uusi avattu Valajärvelle ihan lähipäivinä ja sieltä kannattaa sitten katella, että mitä sieltä löytyy ja näin poispäin, mutta siellä on kyllä semmoista karkkiosastoa, sieltä löytyy pystypiliikkejä ja monenlaista. Että mihinkä päin tahansa tässä nyt kiääntyy, niin vaikka minkä näköistä karkkia, spintupeosastoa löytyy ja on laajat valikoimat, keloja, hummingbirdi, kaikuluottamet, siinäkin on keloja, monenlaista. Ja tieltä löytyy sitten niin nämä perhosidonta puolta ja tieltäkin löytyy sitten pitkät seinät tavarata, että varmaan kaikille jotta. Tiellä on sitten vähän vuoteosasto. Tiellä jatkuu sitten tuossa perhosidontapuoli. Tässä on sitten Jasu kuitusimasakset. Kuitusimasakset, niin ne on ehdoton peli kyllä tuolla kalassa mukana, niin sillä saa mukavasti näpsittyä kuitusima. Ja katsotaanpa, tänne jatkuu vielä lisse. Perhosidonto on lankaa, kuulee vaikka minkään näköistä. Laajat on valikoita.